jotain ihme munkilla kaarella. Ne pamahtaa tohon noin ja koko kenttä räjähtää. Ei. Oho Jare, tää heittää, se kaatuu tohon ja sit kenttä räjähtää. Niin se on kyllä. Se on se taito. Joo, meikäkin meni loppuun kohta aika huono. Ei koskaan, että osuus joka heittää. Ei! Loppuun kohta. Meni 2 joka tässä kenttä on tyhjä. Tähtää minua! Joo. Niin, ja mitä ehtii laittaa tuossa? No hyvä, ettei tuossa kentällä ihan kauhean montaa. Oi. Ei mennä! Ei oo, sisällä on. Käänty takaisin. Tässä on tää vuoro. Aikomuttaa sen ja... Eikö se? Oi. Se oli hyvä. Se oli hyvä, 4. Se on 2 muijaa. Ei vaan se on kuitenkin aina heittää. Niin. Nyt lähti. Niin on. Kovahtaa päälle. Jos sellainen me ollaan erinomaisia, niin aina nää sit semmosia... Niin on tos miettiä, me ei joku on erinomainen, ne voitti Nyt on kyllä kattosaan turkulaisten supporttia. Ja mitä? Sun turkulaisten supporttia. Joo, tässä lähtee heittämään yksi. Tarvitseeko vähän apua? Mä ajattelinkin, siitä ei varmaan hirveästi mietin. Jos te vaaditte, niin voidaan me heittää pari. Se johtuu siitä, kun me ollaan Purkkilaisia.